Tervetuloa minun kanavalle. Täällä on vaikka ihan laidasta laitaan videoita aiheesta riippuen ihan laidasta laitaan. Jokaiselle jotain, jotkut on välillä pitempiä, jotkut on lyhyitä ja niin sanottuja jotkut on short-videoita. Mutta toivotan kaikille uusille seuraajille hyvin paljon iloa ja mukavaa oloa minun kanavallani. Ja tervetuloa kaikille tänne kanavalle ja tervetuloa uusille tilaajille. Nauttikaa tästä minun videoistani. Kiitoksia.